No niin, morvan taas kaikille ja tervetuloa takaisin tähän minun ja Sakun Minecraft survivaliin ja toisen osaan pariin. Ja en ole väsynyt yhtään, mutta se ei meitä haittaa yhtään, koska puolen tunnin episodit menevät aika sutjakkaan tämän ikäisenä jo. Ja mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä pitemmät ajat niin menevät lyhyemmin, mutta olen nytten valmis. Mä oon jo kuunnellut sua tässä. Mut joo, hei. Mut tosiaan, me viimeksi saattiin tää tehtyä vähän niinku valmiiksi tää tämmönen alkubase, että me ei kuolla. Mut joo, hei mä en tiedä mitä mä nyt... Mulla on joku tuo yhtä ruokaa, mulla kaksi kannaa. Mä oisin tässä ongen, paitsi tarviiks siihen onkeen monta kohtea. Onks sulla puuta yhtä? Ei kyllä tai olla. Mä hakkaan tästä vähän puuta. Hakkaa vaan. Mitä mä teen vittu? Vittu mä oon kyllä idiootti oikeesti. Mitä sä teet? Mä olisin... No vittu, yritin tehdä tuo ongen. Joo, mä menen kalastamaan meille vähän kallaa. Käväs. Kalastan meille lampaita, eiku breaking the laws of physics, eiku. Miten ei fysiikan lakeen, luonnon lakeen? Ei joku fysi... Vittu! Kuolet sä sinne vittu? Siinä oli creepy. Eiks vähän spicing things up, jos ois vittu hardcorena tää? Juu ei. Rip seurassa episodissa, vittu! Jep, mä tykkään tästä teksturipakista, mitä mä itseasiassa käytän. Mun mielestä paljon hienompi kuin normaali. Ja no tää antaa vähän, tää antaa muuten FPSia myöskin, mulla on 500 oli äsken FPS. Se normi teksturepakki on kyllä niin cancer. Kyllähän mulla ei oo muuta kuin 450 FPS. Huhhuh, kyllä nyt niinku... No arvaa paljon mulla. 400 vähintään. No ei oo. Ei vitus oo. Siis eikö sun koneen mukaan pyöritä niin hyvin minä? Ei. Optifine pitäis ladata vielä. Saas vieläkin enemmän FPS ja sit saas sen zoomin. Se ois ihan vitu jeba. Ai niin, mun piti muuten... Vittu, täällä on paljon näitä kukkia. Mun piti muuten lähteä etsiä sitä sugarcaneia. Mä voisin tässä episodiassa tähän jotain muuta kuin mainata, koska se mainaaminen on ihan vitun tylsä. Jos ei löydy Riveniä. Riven. Riven Foundry. Mistä tää kallaa nyt ei tule vittu saatana? Kannaa, kaljaa. Siis tarviiks kalastamisen nykyään jättää muuta? Tarviiks jättää beittiä sen juttu? Beittiä? Get baited? Minä voin beitata sinun tuossa. Sitä vaatii. Vittu saat. Desperate times call for desperate measures. No niin, siis Saku, mä et siihen syöttiin vittu. Mikä on vitu auttaa? Mä koko ajan meinaan ruveta lukemaan chattia. Mä oon niin tottunut striimaamiseen. Mä en oo tottunut ennen kuvaamiseen. Niin mä koko ajan käännän päätä tohon toiselle näytölle, että mä niinku lukisin chattia. Missä mun chatti orppa miettii? Mä sille, ai niinku mehän kuvaattiin. Jep. Eikö sukarkeinia pitäis olla ihan vaan... No niin, täällähän sitä on. Voitais pistää kasvamaan. Pistä. No niin, saattiin me 11. Sillä kyllä päästä ihan hyvin alkuun. Mä voitais muuten tehdä kompassit. Jep. Eiks kompassi osoita aina sinne, missä sun sänky on? Se osoittaa aina sille, missä Jeesus on. Aa, jees. Jees. Eiku ihan legit, siis eiks se osoita aina sinne suuntaan, missä sulla on base tai jotain tällaista? Ei, kun missä pohjone on. Tää on muuten ihan vitu hieno tää meidän. No älä. Tälle no älä. Kyllä. Eihän ikkunat. Hei vittu, pitäisikö tehdä ikkunat tähän tässä jaksossa? Tehdään. Haluutko sä pitää tän puisena? Tää on ihan... Siis okei, no me saadaan tästä ihan hieno. Vaikka tää oiskin puinen. Jos me tehtäis tähän noihin kulmiin esim. Semmoista normipuusta, tiiotsä? Mm. Täällä ois täällä ois kleitä. Me voitais periaatteessa saada brikkejä. Ei tässä totta. Ei tässä tarvii edes olla tällaisia reanoja sitten. Tää on paljon hienompi, kun tässä ei ole nää kulmat on tällaiset. Vittu, mun palikkadesign meni pilalle. Sä pelasit mun kuviot! Sä mokas mun kuviot! Olen pahoillani, mutta olette mokannut keisarin kuvio. Okei, täällä on kaikkea turhaa paskaa. Tarvittiko redstonein rautaa? Mitä? Tarvittiko redstonein rautaa? Ootko vähän väsynyt kysymysmerkki? Tarvitsi redstonein rautaa? Hokkus pokkus sählän vittu. Casting metal. Mä teen meille molemmille kompassit. Ota eipä. Katon, jos mä laitan noin. Ei. Ei. Onko se niinku, voit sä katto tyyli jostain netistä vai? Kyllä. No, täällä on kullu. Täällä on ihan vitusti kullutaan. Kai täältä nyt lähtee jostain, että miten se tehdään vittu. Kainhan. Turve! Siis tää on crafting ingredientinä. Siis obtaining. Kompass. Crafting. Tolla. No vittu joo. No niin, ota kiinni. Missä sä oot?
Mä oon alhaalla. No voi vittu, mä laitan tänne chestin tän sun. Laita vaan. Mä menen itseasiassa nytten laittaa tota ton... tota sugarcaneja kasvamaan, niin mä vähän muokkaan tätä meidän... Joo. ...talloa samalla hienommaksi. Käy vaan. Ui vittu, toi iso toi puu. Tiedätkö muuten mitä, tonne saattais päivänä ton mobaja yöllä. Jep. Vittu, kannattaa valaista se. Jos sä löydät kautta, niin se on ihan jees. Sessassus. Okei, mä laitan ne kasvaa. No niin. Stefu 12 has just earned an achievement. Get an upgrade. Mitä sä onkaan teit? Tein pikin, joka on muu kuin puupikki. Niin kuin mä oon tehnyt sulle ne pikit tähän mennessä. Tai pikin. Mä löysin timanttia ihan vitusti! Nyt sä kuseta. En kuseta! Etkö ihan oikeesti? En kuseta! Okei, okay, miten paljon? 1, 2, tässä on ainakin 4. Huhhuh, nice. Tota... mut hei, me säästetään siihen... Rauta, missä? Eikö sulla rautapikkiä? No ei oo. Okei, okay, ei kyllä mullakaan ennen kuin mä hajotin sen. Siellä chestissä on rauta. Tota... Käy Tuomas mulla. Käy Tuomas mulla. No voi vittu... Tuomas. Ota vähän aikaa. Vitun tuo... Löysin rautaakin täydellisesti. Me voitais, Stefu, kuuntele säästää ne timantit enchanting tablein. Paljon siihen nyt tarvikaan yhteen, kun en muista. Mihinkä? Enchant table. 2. No niin, eli ainakin säästetään 2. No tässä on 4, niin toivottavasti tässä on 5 ainakin. Mutta me tarvitaan obsidianiahin siihen. Niin. Mitä vittua, eikö mulla anna mulla lapio? Vittu mä antun. Jos olisi 5, niin me saatais se enchant table ja saatais se diamond hole kyllä sen me hoitin. Diamond hole, eikö? Timantti huora, vittu, se on oltava hyvä huora jo siinä vaiheessa. Jep. Mä vaan kuvittelen mielessäni semmosen venäläisen pimpin, joka on silleen This is my diamond whore! Okei. Miksi se puhuu Afrikka-aksentilla? This is my diamond whore! Welcome to my village. This is where I keep my hookers. Hookers. Holy shit, mä näytän ihan wasted as fuck vittu. Mä muuten saan hyvällä todella ensi viikon. No ensi viikolla mun greenscreen luultavastikin tulee. Mä oon hype as fuck. Ja sit jos mä tilasin sen tuolin siemässä, mä saisin tuolinkin silloin. Jee! Kaikkee uutta. Noniin, meikä ottaa meille ensimmäiset timut, saatana. Jumalauta, mä oon kyllä vähän suolainen siitä, että sä löysit ja kattimaa. Noniin, ei yks. Mitä vittua? Löysit ja lisää. Täällä on ainakin. Mitä helvettiä? Nice, monta. No, veikka. Täällä on 8. Okei, me saadaan timanttipikit molemmille. No, ei saada. Kait. Siis, niin, no jos me 2 säästetään. Siis sulla on yhtä sen 8 nyt, vai? Alright. Mä mietin vaan, että mitä vittua sitten pusettaa. Okei, me muuten voitais tehdä tähän. Joo, hei, nyt mä tiedän. Mulla on idea, mitä me tehdään tähän meidän tallolla. No. Me tehdään tähän tällainen välikatto, niin sanotusti. Se on redstone, eli... Välikaton päästä kautta pääsee niinku toiseen kerrokseen. Jep. Tai siis niinku sillai... Miten mä selittäisin sen helpoiten? Vittu, mä en tiiä. Siis, no, sä näet kohta. Joo. Hakkaa sä nyt ne timantit vaan. Voi saakeli tätä elämää! Tiedätkö mitä? No? Mä sain tilauksen. Nice. Siis mulla tuli kanssa viime kerralla silloin, niin mulla on otettu toi subkonttori pois tosta. Niin mullakin on, mut siis se notification, niin se pitäis poistaa. Mulla on toisessa skeneessä sen, niin mä pystyn vaan kopioimaan sen takaisin. Mä unohdin nyt ottaa sen pois. Ei mulla niin paljon tuu offscreen se yleisen tilauksia. Mitä mä katsoin, mulla on tullut joskus semmosena päivänä, kun mä striimman, niin jotain 10 luokkaa. Fuck, thank Jesus, et mä vittu mennyt ton. Thank Jesus, tankki Jeesus. Okei, mä hakkaan nyt tosta meidän pihalta. Oh my god, mä taidan löytää meille vielä toisen suonen tähän kaiken lisäksi. Se olisi ihan nice. Hei Stefu, käykö sulle silleen, että te, kato kun mä teen tänne tän toisen kerroksen, niin laitetaan nämä puut kasvamaan sieltä. Eli periaatteessa sillä, että meidän etupiha niin sanotusti olisi niin kuin puuvapaa. Joo. Koska se olisi ihan järkevän näköinen silloin. Niin siis mulla on niin paljon rautaa nyt, että me ei kyllä tarvita enempää. No siis, kyllä mä sitä tarvittaa, uskon. Lisää timanttia!
Jumalauta, Stefu! Mä voin olla memaineri, koska tää onni on niinku terve. Siis, niin, mietin mitä mä löysin. 11 timanttia. Mä en niinku tiedä, lagaaks tää vai mitä vittua. Joo, tää vähän lagaa vissiin tää minee, mut joo, ei se mitään. Täällä on lisää kultaa. Älä sano, että täällä on vielä lisää timanttia. No kyllä, mun mielestä olisi ihan hyvä, jos sillä olisi. Meikä kyllä onnistaa nyt. No joo, vittu kieltämättä. Vähän parempi tuuri kuin siinä minun mainausreisulla, saatan. I'm sorry. Okei. Tossa on tommonen vitunmonen boulderi. Kun mä ton rikon, niin mä pääsen toiselle puolelle tätä. Lisää timanttia! Mitä helvettiä? Siis, okei, tää on ihan vitun siistiä. Mä pystyn tekemään 2 kirvestä ja hakkaamalla molemmilla. Mä katon tänne, että täällä ei ole lisää. Please be more. No niin, mä pääsin jatkan tämän katon tekemistä. Kyllä tässä ihan hieno talo vielä tulee, kun pääsee vähän. Siis, mä oon aina tykännyt Minecraftissa niin rakentaa melkein enemmän kuin tehdä mitään muuta. Ja siis sillä niin mainos on ihan jees, mutta siis se, että sä exploraat jotain luolia. Mutta... Niin. Voitais jossain vaiheessa lähteä yhdessä exploraamaan, kun löydät joku ravine tai joku luola. Paljonko mulla nyt on niitä? Siis mulla on 14 timanttia, niin terve. Joo, me saadaan molemmat niin timuhakut. Mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että ei käytetä niitä ennen kuin saadaan enchantattua. Niin. Koska, no, niin. Timantit on arvokkaita. Timantit on ikuisia! Täällä on vielä puuta, perkele. Tää on vähän riskialtista ehkä Siis olinko just ees sanomassa tuolla? Voi vittu. Vittu, meillä ei muuta ruokkaa, Stefu. Rip. Meillä ei muuta mitään ruokkaa ihan legiitisti. Okei, mun pitää mennä etti. Sun on pakko lähteä. Okei, okay, täällä on parit ruohot kasvanut, eiku... Ruohot, Poliisikin tuossa kohtaa, eiku... Bobba juttu vittu. Mitä vittuu, miks mä... Mitä vittuu? Stefu, sano mulle, miksi tähän yhteen kohtaan ei voi laittaa... Mitä? Siis, onks tää nyt joku uusi juttu 1.11, että sä et... Siis, miksi mä en voi laittaa tohon? Siis... Joo, siis, ymmärrän ihan täysin. Siis... Mä en voi laittaa... Kyrpä! Mulla on tässä niinku tää pelto. Ja siis... Mitä? Siis miksi mä en voi laittaa... Mitä? Siis... Mä en ymmärrä. Okei, mä tein tähän vähän lisää tätä pelto. Ei ollut lähellä. Mitä sä oikein teet sillä? Skeletroni oli kimpus. Skeletroni, vittu. He-Man! Eiku... He-Man! Eiku, oliks se muuten Skeletron vai... Skeletorhan se on. Skeletron! Rip. No vittu, en nyt voi kaikkea muistaa. No vittu. Okei, mä teen 2 leipää, mutta mä syön ne molemmat itse, koska mä oon niin lompa saatanan läski. Mä nyt pelaan turvan päälle. Turvallisesti. Turvan päälle. Jep. Suka. Mä pistän tänne kaiken. Jumat suka! Noni. Toho. Sit mä teen tämän. Siis, Stefu, miksi en voi laittaa muutamaan eri kohtaan siemeniä? En tiedä. Kukaaks tää Minecraftin versio on niin vitusti, vai onks tää vaan niinku ihan joku olevinnan hirvun erolle, en mä oon sovittu? Okei, mä nyt katon. Korjasko tää sen vielä? Siis, miksi? Siis sano mulle, pitääks se no. Niinku... Siis, tuppa tänne ylös nyt vittu, se oli ihan legiitistä. Mitä siellä tapahtuu? Siis nämä siemenet ei pysy tässä maassa. Ei. Niin? Älä sano, että sä kävelet siinä sun farmis päällä. Siis saan siinä kävellä, kunhan ei juokse. Ei. Ei, sinä voit tallonne. No kyllä silloin ennen vanhaan sai kävellä ainakin.
No minä ainakin krinkasin, jos joku niinku käveli siinä, mutta ei ne aina. Siis saa kävellä, mut kunhan ei juokse. Mä oon pelannut Minecraftia ihan vitusti ja ikinä ei oo mitään tapahtunut, kun mä oon kävellyt niiden päälle. Nää vaan irtoo täältä itsestään tätä maasta, vaikka mä en ole lähellä niitä. Ne vaan niinku lenttää tolleen pois. Mitä vittua? Älä kävele, äläkä juokse sinne. No voi hevon helvetti sen. No mä en oo sitä tehtävä melkein näin. Pistä vittulleen, kun siis minä tuun ylös. Siis niin kauan kun sä crouchat, niin ne kasvaa. Niin kauan ne... kun sä pelat krovii. Okei. Okei. Miksi täällä on vettä täällä yhdessä nurkassa? Kysinpähän vaan. Mulla ei oo vittu dirttiä. No niin, nyt on 14 timua täällä. Okei. Tota... Niin kato, mä tämmöstä mä vähän niinku aattelin, että... Okay. Tähän tulee niinku ns toinen kerros, jonne mä laittaa sitten kasvamaan puita. Ja voidaan tehdä itseasiassa, me voitais muuten tehdä tänne sitten peltokin. Joo. Toinen pelto esimerkiksi. Mm. Niistä laita sulamaan ne raudat tähän bugeet. Shit. Ne on siellä alhaalla, mutta mulla on kyllä rautaa muuten. Rautapikki on, jos sitä haluat. Rautapikki? En mä, siis mitä? Siis kun mä ottelin bugeetin. Se bugeeti on? No vittu. No kato silleen, jos mä tehdään... No ei se nyt oo tämän päivän homma. Mut siis mä ajattelin, että... Tos, ole hyvä. En mä sitä nyt tarvii. No nyt ota se vittu. Tossa mä mietin. Et sä nyt sitä tänne saa heitä. Tossa mä ajattelin, että... Enkä. No vittu. Voi vittu, mä saan ihan jotain saplingia. Spooky scary saplington. Saplington, vittu, kuulosti jotain pieneltä kylältä Britanniassa. Saplington! Chuckington! Chuckington! I live in Saplington. Hello, good sir. My name is Hi James and I live in Saplington. Mulla on idea. Kerro. Tähän tulee portaikko. Let there be stairs. And so there was stairs. Okei, voit sä käyttää... Okay, hei, mä haluun, että ne portaat on tehty tosta tummasta puusta, eli spruseesta, koska ne on hienommat. Sit mä vaihan... Tai no, anna mun hoittaa nyt tää rakennus, mulla on idea. Mulla no, otahan tästä Oakwoodia, kun mulla on tossa niin vitusti tätä. En mä A-koodia nyt kyllä tarvitse, mutta... Saplingia laittaa myöhemmin tonne koaliaa. Mitä vittua? Mun piti nyt tehdä jotain. Wheat. Siis tuu katto. Kato. Siis... Okei, okay, mä nyt crouchan ja kävelen tässä. Ei tapahdu mitään. Mut kato. Kato, kun mä laitan tähän siemenen. Okei, okay, se oli vähän anticlimatic. Mut siis, okei, okay, mä kokeilen tuossa toisessa. Oota. Wow. Holy shit. Siis... Vittu, sä oot vello. Okei, okay, vittu. Siis, mä näytän sulle myöhemmin, mut mä lähden nyt etsiä tota... Kuusia. Ei täällä kyllä oo kuusia. Siis on kuusia. Mä tarvitaan siemeniä. Jep. Mä aina hakkaan nää tästä, niin saa laitettua enemmän. Stefu is beating up the semen, eiku... Miten? Nyt loppu toi mun paljastelu. Stefu exposed. Mä muuten sain aika paljon kommenttia siihen edelliseen videoon, että tehkää lisää tätä. Mä yllätyin itseasiassa, kun mä ajattelin, että ei tätä kukka varmaan jaksa katsoa. Mutta ei vittu, mä kelleen kaikki on. Siinä on 2 tonnia näyttökertoja sillä videolla. Nice. Niin, ilmeisesti nyt jengi haluaa nähdä tätä, niin samaa katsotaan nyt sitten pitkä kuvata. Mut me hei tosiaan, voisin tässä välissä sanoa, että me lähdetään silloin keskiviikkona siis tosiaan sinne Helsinkiin, tai siis minä lähden. Niin me varmaan Stefon kanssa kuvataan sitten ennen sitä muutaman jakso vähän niinku silleen, että mä pystyn uppaamaan ne sitten reissun päältä, että kun mä en muuten kontenttia oikein päässyt tekemään sitä ajalta. Niin. Vielä yksi kysymys sieltä Sakun ja mun kommentteihin, niin mitä ootte siitä mieltä, että jos me otettais seuraavan episodin MCMMO-plugin käyttöön? Mikä vittu se on, saanko kysyä?
No se on just se, että sä saat niinku levua sun niinku vaikka woodcuttingia, vähän niinku runeescape. Siis joo, mulle käy. Vähän niinku runeescape. Ja sitten joo, ja sitten on semmonen, että niinku hakkaa nopeammin niinku vaikka puita alas oikealla klikkauksella, että sä niinku readyat sun aksen ja pikkaakseen joo, tälle. Mulle kävis. Tämmösiä special attackkeja tämmösiä. Jos ei vaan rippa tätä servua mitenkään, niin juu käy. Juu. Ihan, se on sit ihan mielenkiintoinen, vähän vaihtelua tois. Jep. Okei, mä hakkaan vielä ton. Sit mä rupean rakentelemaan. Tää nyt meni koko tämä episodi meni minun osalta tässä rakentamisessa, mutta ehkä se on vähän ihan mukava kahta vähän vaihtelua, koska jos mä olisin tässäkin vaan mainannut, niin olisi aika tylsää in my opinion kyllä. Mm. Ei vittu, ei pitäisi hyppiä. Siis, voit sä hakata nyt siemeniä meille, koska mä tarvitsen oikein ihan I'm gonna beat the seeds, mate. I'm gonna beat the meat until I get the seeds. Gonna beat some meat. Eiku. Pitäis ruveta kirnuttaa jogurttia, saatana, niin. Vois heittää nurmikolle, niin kasvas. Vois kirnuttaa jogurttia, oisko ees siistiä? Yep. You could be the real Stepu, eiku. Mm. Okay, guys, let's make some yogurt. Yeah, boy. Hello, guys. What's up, guys? It's Gales here. Okay, mulla on kaksi siidiä, jumalauta. Stefu ja hänen kaksi siementä, eiku? Joo, hei, mä voisin tehdä itse asiassa tähän. Eka, for that. Moi. Kato. Shit. Ootsä vittu tosissas? Ootsä vittu tosissas? Ja nyt vittu. Oho. Melkein tapoit mut. 4 HP. Miks mä... Voi vittu, mä oon tyhmää. What's up, guys? Okei, se ovi. Tossa. Vittu. Voi vittu. Hieno. Noniin. Oot sä nyt ylpeä minusta? Erittäin. Hienosti, poika. Paljon sulla HP? Täydellistä. Mitä? Täydellistä. 4 OP. Alright, boy. Alright, boy. Yeah, boy. 39 minuuttia. No, vaattelin vielä vähän. Mä ajattelin leikellä tätä muutenkin vähän enemmän tällä kertaa tosiaan. Mä oon sitä mieltä, Stefu, että mä tehtäis periaatteessa tääkin. No okei, okay, mä voin jättää. Eiku hei, itse asiassa tiedätkö mitä me tehdään tähän, missä tää farmi on nyt? No. Me tehdään tänne niinku eläin aittaa. Joo. Ja tonne ylös, mutta jätetään se johonkin muuhun jaksoon. Voitais niinku vähän aikaa tässä vielä pellalla ja lopetella sitten. Jep. Mut mun idea olisi se, että tehdään se tähän eläinaittaus. Ja tehdään tosiaan sitten toi farmi tonne yläkertaan. Ja yläkertaan myös puitten kasvatusmesta. Joo. Kyllä. Koska se olisi ihan mun mielestä ihan jees. It suits my opinion too, so. Ja siinä tapauksessa mä hakkaan tästä nää kyllä vittuun. Metsä taittaa kyllä hakata tosta vähän paskaa. Hakata tahtia, ei kun mitä. Niin ja hei, mitä mieltä, mutta ihmiset tuli mieleen vielä se, että mitä mieltä te olisitte, jos tehtäis jossain episodissa otettais tähän mukaan muun muassa esim. Juha yhden episodin ajaksi? Mikä teidän MP on siitä? No mä luulen kyllä, että aika monet haluaa, että se olisi. ei tarkoiteta sitä, että niin kun Juha tai kukaan muu kukaan näissä olisi mukana, niin tulisi tähän silleen kokopäiväisesti mukaan. Mutta siis et silleen, että ne olisi niin kun vierailemassa. Jep. 3 YK sitten 4 torchi. Siis tässä näkee sen, miten vitun autisti mä ihan oikeesti oon näitten torchien suhteen. Siis mäkin oon. Siis mä haluan, että ne on samassa kohdassa. Mua rupee vituuttamaan muuta. Näyttää ihan hirveä ärsyttävältä, jos toinen on niinku yksi ylempänä tai sitten niin, ne välit. Tai väli on niinku paska. Jep. Jotkut on lähempänä toisiaan, jotkut eri. Tässä nyt niinku, että mitenkään. Tohon voisi laittaa torchin. Tässä on. Tehän tänne sitten tämmönen, mikä tää on? Bay. Joo, hei Stefu, tehän tää satama. Lattia muuten sit. Stefu, tehän tää lattia muuten tosta koivusta. Joo. Koska se tulee hienomman värinen.
Okei, torpeen vituttamaan mua, tuo eri kanssa. Tuo tulee tuohon, sitten tulee... OCD-simulator. Siis Minecraft on yksi minun pahimpia OCD-simulatoreita. Siis mun on pakko vaan päästä laittaa tähän kaikki, niin kun... Mä pitää oikeesti laskea tyyliin, tai että... Joo, sitten tuo on kolme tästä seinästä, eli 1, 2, 3 tuossa. Siis tää on ihan perseestä, mutta tuohon ei. Sitten siinä on... No sit se on tosta seinästä taas 1, 2, 3, eli 1, 2, 3 tuossa. Noin. Oi jumalauta tuo. Ei saatana. Siis tää on vitun persestä. Mut siis toisaalta, no en mä tiedä. Mä tykkään rakentaa hienoja rakenteita. Tai siis niinku sellaisia, että... No ei, kun ihan paskoja on kivaa, että rakentaa. Niinku, että they make jotain järkeä. Koska sulla on... They make täällä spässää järkeä. Vaan toi ihmeen zombi täällä. Joo, hei nyt toi muuten aika faa finito, eikö? Häh, meillä on vittu rautaa tässä mennyt. Tää sisäosa pitää kyllä kansa. Siis mä en tiedä, jos sulle käy, niin mä voisin olla se meidän virallinen rakentaja, koska mä rakastan rakentamista. I love to build, man. Siis tottakai sä saat rakentaa myös. No niin, kattokaa. Yläkerran torksit mun pitää vielä jossain vaiheessa laittaa, mutta... Tuolla on kaksi polkkiä seinistä, joo. Eli... Häh. Tohon tulee torchi, toi vittuun. Siis mä otan ton torchin pois ja mä laitan tohon torchin, koska tää nyt ei... Itse asiassa toi katto kyllä tehdään, tai ton lattia voitais tehdä myöskin sitten sprusaista, mut sen voi vaihtaa myöhemmin sitten. Eikö sprusaista kun... Eikö joo, spruse on se. Onko se spruse? Oh. Joo. Hei, jos sulla on koivupuuta, niin... Give it to me, baby. Jäähän täällä pihalla katto. Joo, mä voisin laittaa vaihtaa tätä lattia nimittäin jo tässä koivuks. Sakukoivuks. Sit voitais lopetella kyllä. No joo, mä voin... Hei mä kuolen, hei mä kuolen, hei mä kuolen. Miksi? No koska tuli peppuraiskaus pavni. Sä oot tehnyt tonne jotain siistiä. Tähän alkaa niinku lutviutumaan. Tänne tulee vittu meidän ovien taakse. Tuo tulee nyt 10 vittu. Nois. Okei, mä menen sisälle. Juokset tänne. Mä haukuttelen sen. Tässä ei voi blokata enää. Mitä vittua? Nois. No niin, tässä sisälle, saatana. Mä nyt hoidan tän homman loppuun, vittu. Siis mitä sä oot tekemässä? Mä teen tänne pihan valmiiksi, vittu. Meanwhile killin. Mä levua ainakin. Ei, eikä siinä. Ainakin mä liin sänkyjä. Miks mä liin sänkyjä, Stefu? Mä en ymmärrä. Ei meillä ole villaa, varmaan siksi. Okei, ensi kerralla mä etin villaa. Ensi kerralla mä teen... Käykö sulla jo tehdä jostain kiveyksestä tää pikaa? Tai tehdään tää sellanen hieno... Siis mulla on niin paljon ideoita. Oikeesti siis... Mä muistan, mulla tuli vaan flashbackit siitä, kun mä niinku pentuna pääsin silloin pelillä Minecraftia. Ja siis se oli niin kiva, kun sä vaan saat vaan rakennella. Toi häiritte mua ihan saatanasti. Mm-hmm. Kun sä saat vaan rakentaa, sä saat niinku toteuttaa itteensä oikein täällä pelillä. Ja sä voit tehdä mitä sä haluat oikeesti. Se on ihan vitun kiva. I like it! Miks mä oon 2 ovea mun inventorissa? Why is it that I have 2 doors in my inventory? Jes, mä saan vielä laitettua tossa sukarkanet. Joo, hyvä. Sitä me tarvittaan nimittäin paljon. Jep. Okei, hakkassa me laitan. No ei, mulla ei oo kyllä... No joo. Veitäks mä vaan tää? Meillä on kuitenkin järvi tossa niinku. Ei me tällä vedellä tähän vittuun. Sä mä... No ei sun tarvii, mä voin laittaa vaan ne vituun... No joo, no niin. Jaa, epä vaikka. Mulla on loppu puu nytte. Siellä ei, vittu. No joo. Eiköhän me nyt tämä taas lopeteta. Ei tuu niin mahdottoman pitkä video. Mä voisin ensi kerralla tehdä tän lattian loppuun. Sit mä voisin tehdä tän yläkerran loppuun. Sit mä voisin tehdä tän sisustuksen vähän paremmas. Ja tää on yksi asia, mikä mulla vituttaa tällä hetkellä. Tää on 2 blokkia leveä ja tää on 1 blokin leveä tästä kohdasta. Mut mä hoijan sen ensi kerralla. Mä korjan mun... Siis mä niinku hoijan mun OCD:tä ensi kerralla. Ja sit mä tän sisustuksen tän ihan uusiksi. Tai katsotaan sitten. Mut joo, hei. Niin, kiitos kaikille. Katsoitte tänään tämmöstä. Elikkä saatiin 14 timanttia. Siis me saatiin ihan vitusti kaikkea tässä episodissa tehtyä.
Mutta toivottavasti huomenna saadaan vielä tehtyä yksi episodi ainakin ja sitten tulevaisuutta varten vielä lisää. Mutta ei kai siinä. Se on mun puolesta moro.